Moi. Ja me ajateltiin siis tehdä tämmönen Petsi-tyyppi. Joo, ja meitä on siis 2 tällä käyttäjällä. Joo, ja sori, me puhutaan vähän hiljaa, koska on ilta. Tai yö. Tai ilta. Ja mun vanhemmat meni nukkumaan. Niin, eli siis, no ei siitä sen enempää. Mut siis kuitenkin, Tosiaankin. me ei vaihdeta meidän Petsiä. Ja me haluttais sitten tilaajia. Joo, ja me tilataan jokainen, joka tilaa meidät, niin takaisin. Joo. Ja me tehdään siis Petsi-sarjoja ja tälleen kaikkia maideita. Joo. Mut siis, joo, me nyt ajateltiin vaan kertoa tälleen. Joo. Mun on pakko mieli liikuttaa tätä Petsiä. Joo, kuitenkin. Muistakaa tilata. Jep. Mut joo, kuitenkin. Joo, ei meillä muuta ollut. Joo, moikka. Moikka. Joo, mä leikkaan ton lopun.